Jos aikuinen nainen haluaisi muuttaa tätä kampausta jotenkin, esimerkiksi hiuskoristeilla, niin millaista sä suosittelisit tämmöiseen arkikäyttöön? No silloin kun tehdään polkkatukkaa, niin kaikki on aina huolissaan, kun tekee pää alaspäin töitä. Niin se, että laittaa parilla pienellä vähän leikkimielisellä soljella, niin saadaan se niin työpaikkakuntoon. Eli silloin se tukka ei häiritse kasvoilla, jos se laittaa soljillakin. Sitten jos haluaa muuntautua työpäivän päätteeksi, pitää juosta edustamaan tai cocktailtilaisuuteen, niin hiuskorut tekee sen, että aina ei tarvitse olla just pesty tukka. Et niillä voi pelastaa siis myöskin tämmöisen niin kuin pikamuutoksen. Tai sitten vaihtelen. Jos on menoa heti töiden jälkeen, niin hiuskorut on se, jotka tekee näyttäväksi ja antaa vähän uutta vitsiä. Tällä hetkellä hän saa olla vähän tällaista naisellista hömppää nimenomaan hiuksissa, että tämä tämmöinen kylmän tyylikkyyden aika on ohitse. No edellyttääkö, jos käyttää hiuskoristeita, niin edellyttääkö se vaatteelta jotain, että kannattaisiko vaatteen sitten olla jotenkin aika yksinkertainen ja simppeli? No hiuskoristeilla saa yksinkertaisesta vaatteesta näyttävän, että se on ehkä sit niinku isompaa juhlaa, jos on niinku joka kohdassa, että hyvin simppelistä jakkupuvusta saa tai puserosta saa näyttävän sillä, että se huomio viedäänkin vähän ylöspäin. Siis tällä hetkellä leikkimielisyys on se juttu. Ja pieni semmoinen naisellinen hömppä. Mun mielestä siitä pitää nauttia, että on aika pitkään oltu vähän liian kylmän tyylikkäitä, niin nyt saa olla vähän naisellisuutta. Ja silloin kun laittaa hiuskoruja tukaan, ei aina välttämättä tarvitse olla just föönattu. Et lakkaa ja näyttävä koru. Nyt mä laitan tämän sivuponnarille, voi laittaa yksinkertaisen nutturan ja ton kukan tonne nutturaan. Se on tosi viehättävää.